Ah, voglio. Tervetuloa tosiaan Oulu Pro Tourille Pikkaralaan. Nyt tällä kertaa pelataan vain yksi reenikiessi. Ei vaadi sen enempää, aika tuttu rata. Ja näytetään nyt vähän tällä videolla, että minkälaisella pelisuunnitelmalla lähdetään kilpailuun huomenna ja viikonloppuna taklaamaan. Tää ykkönen tosiaan on aika hyvin yksinkertainen kämmenheitto. Tuommoisella hyvällä driverilla, varmaan Pioneerilla lähdetään huomenna. Pitäisi olla aika helppo pörröä tähän ykköselle. Sattuu näihin viimeisiin puihin osumaan, niin sitten pitää tähän vääntää puttiin, mutta kyllä se aika lähelle pitäisi saada. Ankkurilla kakkosen. Ei ihan noin. Tulee vielä. Tulee vielä. Kyllä tosiaan semmonen mä, että ei oikein avaus ei ole tyydyttänyt, niin sit on tehtävä silleen, että heitetään uudestaan. Palauttava lähtöruutu. No niin just. Se oli eka ihan niinku ok. Viime vuonna mä muistaakseni runttasin vaan midaria tonne. Mut nyt tuntuu siltä, että ainakin nyt, että tuulee aika runsaasti vastaan, että vaikka että väyläraiveri voisi toimia aika paljon paremmin, mutta se on aika tatsi toi kulma, että jos jää yhtäänkin vajaaksi se kulma, niin sitten ollaan tuolla vasemmalla autissa, mutta sitten jos lähtee liikaa, niin sitten ollaan oikealla metässä. Että ei ole mikään helppo väylä. Tuo oli varmaan aika jees. Tää on vertailun vuoksi vielä toinen. Se on liikaa vasemma. Ja just niinku ajattelin, eli ei kun hetkinen. Perun puheeni. Tähän tuli tää toinen heitto, niin liian korkeet meni vasuuriin. Mutta toi mun ekaakin. Ja just on kriittisen 2 metriä tossa sivussa, että siitä on huono jatkaa. Oppi myös tässä niinku tietenkin avoimella, kun pitää vielä aika pitkälle vielä heittää. Tuolla on noin tiipaikka, se on vissiin jonkun normi radan tiini. Jos niillä nurkilla on kakkosheiton jälkeen, niin pitäisi aika helppo pörösoida. Mitä tässä niinku vuosien mittaan. En mä tiedä, onko tää ollut viime vuoden jälkeen. Ei kun siis ennen viime vuotta. No kunhan tälleen vaan liikaa lähde keulimaan, että vaikka avaus on vähän huono, niin kunhan vaan saa jatkopaikan väylälle, niin on vielä ihan hyvä jatkaa pöödiä ajatellen. Mut sit jos lähtee keuliin, niin sit voi olla ongelmissa. Nää puuttuu aina pelottavia tässä. Se ei ole kyllä liian hyvä. Tää vielä miettii, että jos on tässä keskellä, niin mitä tässä kannattaa tehdä? Ne on tommosen autin pistänyt tonne vasempaan reunaan. Täällä on varovainen sen kanssa. Varmaan joku tommonen voi. Tästä on kyllä vähän liikaa matkaa vielä. Että aika vaikea pöydi tästä saada. Tossa tiin
paremmalla puolella kuin oli, niin siitä pitäisi olla suht simppeli. Sehän saattaa olla jees, mutta kyllä se vajaaks vaan jää. En tiedä paljon jää, varmaan kakkosrinki. Nelonen. Vähän tänne outo, ihan sokkoväylä. Pitää vaan ihan puhtaasti luottaa siihen, että muistaa missä se kori on. Mä sitten jollain Pioneerilla pelasin viime vuonna. Nyt ehkä tällä Gloorilla tai Pioneerilla jompikumpi. Tää on just, että ei kuulunut ääni. Siellä on sellainen pieni puukuja siellä lopussa, mihin se olisi hyvä osua. Mutta tästä kohtaa se on ihan mahdoton tietää. Tuo oli varmaan pitkä veikkaisi. Lähetään katsoa. Molemmat oli vähän liian tiukkoja, niin pitää käydä heittää vielä uudestaan. Tuo on jo huono, se on jo liian kaukana siellä. Joo. Toi nelonen vielä, niin on oikein lisättävä. Vaikee, kun toi tasku on tuolla pirun kaukana, et näe minne heität. Pitää vaan tulla lihasmuistista. Sitten vitone. Tästä nyt ei oikeastaan mitään sanottavaa. Tämmönen pitäisi olla maailman helpoin kämme neppasu. Jääkö vähän lyhyeksi? Jäi. Varmaan yli 10. No se nyt tuli aivan surkea. Korjataan sit maailman helpoimmasta, ettei tää olekaan ihan helppo. Sekin on lyhyt. Yksi vielä. Jäi tosiaan pikkusen vajaaks nää. Tuntuisi, että olisi vähän viime vuodesta pidennetty, mutta silti aika suht simppeli. Vähän noita vasemman puolen puita pitää haastaa, että toi kämmen menee. Koska tätä rystyä mä en kyllä lähde tuohon taivuttaa, että siinä käy huonosti. Mennään aina täältäkin. Putone on tämmönen triplamando väylä. Tässä ei oikeastaan hirveästi muuta, kun että saa tuon avauksen tuohon aukeelle, että on joku mahdollisuus päästä portista läpi ja korille. Että toi portti tekee sen, että sen kulman on oltava aika kiva, että jos heittää tuonne liikaa vasemmalle, niin sitten ei mitään, että sehän ei päästä portista pitkän läpi. Aika moni heittää tuolta oikeat metää yli. Tää vähän miettii itse vielä, että miten pelaa. Se on nyt ihan liikaa varmaan vasemmalla. Ei aika hyvin putoa. On silti. Se oli hyvä. Kävi semmonen määhä, että kamerasta loppuu akku, on kuvattu aika paljon. Mulla ei ole varaa akkuu, mutta mulla on varalaturni. Pistetään kamera täyteen ja jatketaan jossain tuolla takaisille. No niin, mutta tervetuloa takaisin. Nyt on akku ainakin jonkin verran ladattu, niin päästään jatkaan. Väylä 11. Par 5. Pitkä väylä. Pitää pysyä väylällä ja pyrkiä etenemään. Jos joutuu metsän siimekseen, niin sitten ollaan pulassa. Vähän niinku noin. Tota ei saa tapahtua. Tässä pääsee rankasemaan itseensä, jos tulee hutiheittoja.
Sekään kyllä hyvä on. Mutta ei kyllä oikein mitään hajua, mitä tässä pitäisi tehdä. Tavallaan tekis mieli heittää vaan midari tuohon keskelle. Mutta siitä on vähän liikaa jotenkin hommia. Se voi olla, että pitää lähteä isolla tykillä hakemaan tuonne pitkälle. Distance driverilla. Lähtee kyllä ihan mihin sattuu. Väliltä on tällaista. Näytetään nyt ihan rehellisesti. Välillä menee niinku ihan mihin sattuu. Kyllä se voi olla, että tuo midari on se peli. Tuokin on liian korkea. Kuvitellaan, että tää tuli johonkin tähän. Tässä on niinku meikä se sweet spotti aika lailla. Hirveen kauaksan tällä ei päästillä midarilla, mutta tässä on vaan niin pirun tärkeet, että pysyy väylässä. Ja pystyy vauhella heittää kakkosheito. Tää on sitten vähän kysymysmerkki. Tästä on kumminkin reissua vielä korille, semmonen melkein 200. Tekis mieli pistää niinku ihan lämät vaan ton. Aivan mihin sattuu. Se meni aika kivasti läpi. Se on vähän parempi, mutta se kääntää sitten. No, kävi tuuli. Mä lähti semmonen lamppu nyt päässä, että tässä ei ehkä ton kannata lähteä keuliin. Tässä heittää ton kakkosenkin vaan midarilla tähän, niin tähän jää aika helppo tämmönen suora heitto. Vähän niinku turha lähtee keulimaan. Tää ei tässä ole kumminkin suht simppeli. Tämmöset Janne Hirsimäki-peliä, kun lähtis pelaan, niin ei tulis mökelletty. Ja tää 11 on tämmönen, että siinä pitää pelaa fiksusti. Et selviää hyvällä mielellä siitä pois. 12, 90 metriä vähän kartata ne oikean lopuksi. En osaa yhtään. Tai että on aika huono tämmössä heitossa. Niin kuin näkyy. Tää on jotenkin vähän liian lyhyt, joutuu neppaamaan. Saisi olla toi midari. Jotenkin viime aikoina noin midarit on tuntunut paljon kivemmältä, että heittää niiltä otsia, että kun noin putterit on vähän syvempiä, niin jotenkin tulee ton gripin kanssa haasteet. Joo, tää on vähän tämmönen väylä, että tähän pöyli pitäisi kyllä ottaa joka kerta. Kolmentoista on aika tämmönen erikoinen. Aika moni pelaa semmoset ihmeet taivasantsapommia tonne ja sit pitää vaan toivoa, että se jää tohon pelille. Nyt vissiin tälle vuodelle on lisätty ne auttialue tänne oikealle. Niin varmaan sinnekin voi päätyä, jos lähtee liikaa liitelle. Huomaa kyllä, että noi puut on taas vuodessa kasvanut, että joutuu heittää vielä korkeen. Se oli ihan jees. Tää on aika kinkkinen. Tästä on vielä
ei vielä noita metrikeppejä asentanut, mutta varmaan joku 100 metriä ylämäkeä on täällä aika väylän sivussa. Ei mikään helppo. Tää avaus ei ole jotenkin tosi vaikea saada tähän väylälle jäämään. Vaatii ylivakaan. Toi on heti niinku bogi, jos tommosen virheen tekee. Joo. Tää on vähän tämmönen, että avauksen räiskästään tänne jonnekin ja sitten vaan yritetään selviytyä korille kakkoseetolle sieltä, mihin se sitten se avaus päätyy. Ei ole helppo missään nimessä. Viimeisellä väylällä selvitty kameraa kuun kanssa vähän haasteet. Sen takia ei kuvattu kaikkia väyliä. Mutta tästä tulee muutenkin aika pitkä setti, ettei ehkä ei haittaa. Tätäkin on vähän muokattu viime vuodesta. Tää oli joku aika tarkka, ehkä 100 metriä viimeksi. Vähän tosissaan oikealla. Nyt on 115. Ja vähän auttiakin lisätty. Vähän leveä. Nyt tässä pitää varoa, kun se autti on hirveän läheiseen vasemmalla kanssa, että ei pumppaile sinne. Vähän niinku noin. Toi on huono. Kävikö tuuri? Kävi. Joo. Niin mä vähän ajattelinkin. Voi ei taas jaksaisi. Joo. Mennään. Ei. Semmoinen rata tosiaan Pikkaralassa tänä vuonna Oulu Pro Tourilla. Huomenna alkaa kisaa mun osalta 9:ltä Feature Kortissa. Kuumat kelit on tulossa, että tuosta nesteytyksestä ja syömistä pitää kyllä huolta. Että ei ihan sammuttaneen radalle. Mutta kiitos, katsotte videoa ja nähdään ensi kerralla uudestaan. Hei hei.